luetaan Srimad Bhagavatamista, säänumero, 4. laulu, 16. runo ja säänumero 8. Deve Varshatya Saudevo Naradeva Vapurharihi Krichra Prana Prajahyesha Rakshishyatyanja Sendravat Deve Varshatya Saudevo Naradeva Vapurharihi Krichra Prana Prajahyesha Rakshishyatyanja Sendravat Deve Varshatya Saudevo Naradeva Vapurharihi Krichra Prana Prajahyesha Rakshishyatyanja Sendravat. Seuraava. Deve Varshatya Saudevo Naradeva Vapurharihi Krichra Prana Prajahyesha Rakshishyatyanja Sendravat. Deve Varshatya Saudevo Naradeva Vapurharihi Krichra Prana Prajahyesha Rakshishyatyanja Sendravat. Deve Varshatya Saudevo Naradeva Vapurharihi Krichra Prana Prajahyesha Rakshishyatyanja Sendravat. Deve Varshatya Saudevo Naradeva Vapurharihi Krichra Prana Prajahyesha Rakshishyatyanja Sendravat. Deve, kun puolijumala Indra, Varshati, ei toimita sadetta, Asau, tuo, Devaha, Maharaja Prithu, Naradeva, kuninkaan, Vapuhu, jolla on keho, Harihi, jumaluuden ylin persoonallisuus, Krichha Pranaha, kärsivät elävät olennot, Prajaha, kansalaiset, Hi, varmasti, Eshaha, tämä, Rakshishyati, suojelee, Anjasa, hyvin helposti, Indravat, kuten kuningas Indra. Säken käännös. Kun ei ole sadetta ja asukkaat ovat suuressa vaarassa veden puutteen vuoksi, tämä kuninkaallinen jumaluuden persoonallisuus kykenee toimittamaan sadetta aivan kuin taivaan kuningas Indra. Siten hän pystyy hyvin helposti suojelemaan asukkaita kuivuudelta. Merkitys. Kuningas Prithua verrataan erittäin soveliaasti aurinkoon ja puolijumala Indraan.
Taivaallisten planeettojen kuningas Indra huolehti veden jakamisesta maapallolle ja muille planeettajärjestelmille. Säkeessä osoitetaan, että kuningas Prithu järjestäisi sateen jakamisen henkilökohtaisesti, mikäli Indra epäonnistuisi velvollisuutensa kunnollisessa täyttämisessä. Toisinaan taivaan kuningas Indra suuttui maapallon asukkaille, mikäli nämä eivät uhranneet uhreja häntä tyydyttääkseen. Jumaluuden ylimmän persoonallisuuden inkarnaationa kuningas Prithu ei kuitenkaan ollut riippuvainen taivaan kuninkaan armosta. Tästä ennustetaan, että mikäli vedestä olisi puutetta, kuningas Prithu onnistuisi mitätöimään vajouksen jumalaisilla mahdeillaan. Myös Herra Krishna osoitti omaavansa tuollaiset mahdit ollessaan läsnä Vrindavanassa. Kun Indra antoi veden virrata lakkaamatta Vrindavanaan 7 päivän ajan, Krishna suojeli Vrindavanan asukkaita nostamalla Govardhana-kukkulan heidän ylleen suureksi sateenvarjoksi. Siten Herra Krishna tunnetaan myös nimellä Govardhanadhari. Deve Varshatya Saudevo Naradeva Vapurharihi Krichha Prarna Prajahyesha Rakshishatyanja Sendravat. Kun ei ole sadetta ja asukkaat ovat suuressa vaarassa veden puutteen vuoksi, tämä kuninkaallinen jumaluuden persoonallisuus kykenee toimittamaan sadetta aivan kuin taivaan kuningas Indra. Siten hän pystyy hyvin helposti suojelemaan asukkaita kuivuudelta. Om Jnanatimirannasya Jnananjana Shalakaya Chakshuro Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya eva cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Joo, eli tästä koko luvussa niin ylistetään Prithu Maharajaa, joka on jumaluuden persoonallisuuden inkarnaatio. Ja se tarkoittaa sitä, että hänellä on samanlaiset mahdit kuin Herra Krishnalla, joka on kaikkien inkarnaatioiden alkulähde. Ja Krishnalla on jopa enemmän niitä mahteja. Ja tässä puhutaan sellaisesta ominaisuudesta kuin se, että Jumala pystyy suojelemaan kaikkia missä tahansa tilanteessa ne ovatkin. Ja se tietysti koskee bhaktoja eniten, mutta kyllä Krishna suojelee kaikkia eläviä olentoja. Ja tässä säkeestä puhutaan siitä, että vaikka Indra, niin hänen tehtävänsä on huolehtia siitä, että maapallolle sataa tarpeeksi vettä, niin joskus, kuten myös mekin joskus ollaan, tai siis meillä on oma velvollisuus, mutta jostain syystä joskus me ei pystytä hoitamaan sitä velvollisuutta. Niin myös Indra joskus on samanlaisessa tilanteessa, mutta Jumala ei koskaan jätä kuitenkaan omia bhaktoja eikä muita eläviä olentoja pulaan. Se tarkoittaa, että hän suojelee aina, mitä tahansa tapahtuisi. Että voi luottaa häneen, että hän on siinä aina ja tekee kaiken sen vuoksi, että meillä on kaikkea riittävästi, että meidän pitää vain luottaa siihen. Ja siinä on monia esimerkkejä, no erityisesti Krishnan lilasta,
kun Krishna huolehti Vrindavanan asukkaista. Ja tässä on annettu merkityksessä on annettu esimerkki, kun Krishna nosti Govardhan kukkulan, kun se sama Indra niin, oli suuttunut siitä, että hänelle ei toimitettu uhreja. Krishnan yksi nimi on Jananivasa. Se tarkoittaa, että hän on jokaisen elävän olennon lopullinen tai korkein suojapaikka. Se tarkoittaa myös sitä, että meidän bhaktojen pitäisi myös ottaa turvaa Herrasta niin paljon, että sitten hän pystyy huolehtimaan meistä. Joskus me ajatellaan, että me ollaan niin varmoja siitä, että me itse osataan kaiken ja me pärjätään tässä. Ja tavallaan mitä me tehdään, se kunnia kuuluu meille. Mutta se ei ole niin. Itse asiassa jos me ajatellaan niin, sitten Krishna näyttää meille, että se ei ole niin. Se tapahtuu jotain ihan naurettavaa. Me tehdään ihan joku todella typerä virhe ja sitten Krishna näyttää sitä kautta, että hei, pysähdys, että sä et olekaan tässä se Herra, sä et oo se henkilö, jolle kuuluu tämä kunnia, että Krishna on se henkilö. Mutta jos me vähänkin otetaan suojaa Krishnasta, niin sitten missä tilanteessa me ollaankin, me pystytään tekemään asioita, jotka tuntuu siltä, että ne on mahdottomia meille. Ja sitten sitä kautta niin me voidaan nähdä, että Prabhupada on siinä todella hieno esimerkki, että hän ei koskaan ajatellut, että hän on omien tekojen tekijä, että se kaikki kunnia kuuluu Herralle. Ja hän oli todella vaikeissa tilanteissa joskus, mutta hänellä oli se usko ja luottamus siihen, että Krishna aina huolehtii hänestä. Ja aika merkittävää on, että tässä niin puhutaan siitä, että myös kuten kuningaskunnan asukkaiden elämässä on voinut tapahtua niin, että ei ollut tarpeeksi sadetta, niin myös bhaktojen elämässä tapahtuu kaikenlaista. Tulee vaikeuksia, ongelmia, mitä tahansa. Se ei ole niin, että kun me tullaan Krishna-tietoisuuteen, niin sitten yhtäkkiä ei ole enää ongelmia. Niin totta kai alusta se voi tuntua siltä, että on suuri helpotus harjoittaa tätä Krishna-tietoisuutta, koska hävii monet tällaiset pinnalliset ongelmat ja sitten kun sielu herää pikkuhiljaa, niin se henkinen onnellisuus tulee siihen olemaan läsnä siinä bhaktan elämässä. Mutta se ei tarkoita sitä, että nyt yhtäkkiä kaikki ongelmat häviää. Ja ei pidä odottaakaan sitä. Et se ei ole niin, että mä oon Krishnan bhakta nyt että miksi mulle tapahtuu kaikkea pahaa. Mutta itse asiassa nämä ongelmat ja vaikeat tilanteet, niin ne ei ole sattumalta meidän elämässä, koska ne on niitä oppitunteja, mitä Krishna meille antaa. Jos bhakta on vähänkin antautunut Krishnalle, tai no periaatteessa bhakta, niin tavallaan se määritelmä tarkoittaa sitä, että bhakta luottaa Krishnaan ja antautuu, niin Krishna alkaa huolehtimaan bhaktasta. Hän vie hänet, hän niinku ottaa hänestä kiinni ja niinku ohjaa sitä bhaktaa eri suuntaan kuin mihin se itse bhakta olisi ehkä joskus mennyt. Ja se on aika mielenkiintoista joskus huomata eri tilanteissa meidän elämässä,
että ahaa, no onneksi mä en tehnyt sitä ja tätä, onneksi, että joku suojeli mua, mutta oikeastaan se on Krishna, joka suojelee. Ja erityisesti niin, että kun, jos me luotetaan Krishnaan, ja itse asiassa yksi juttu, että kun tulee vaikeita tilanteita, niin on jopa helpompaa ottaa suojaa Krishnalta, koska sitten tuntuu siltä, että mä oon avuton. Jos on hyvä tilanne, niin meistä vielä tuntuu, että joo, kaikki on hyvin, että mä pärjään, että en mä tarvii apua. Mutta jos on joku tämmöinen hätätilanne, niin sitten on paljon helpompaa ottaa suojaa Krishnalta. Ja niitä vaikeita tilanteita tulee. Mutta myös sitten sekin, että kun Krishna on ainoa henkilö, joka voi täysin suojella meitä ja huolehtia meistä, niin usein tässä maailmassa niin me ollaan opittu, että me otetaan suojaa jostain muusta henkilöstä. Me otetaan suojaa, kun me ollaan pieniä, me otetaan suojaa meidän vanhemmilta ja sitten jostain muusta henkilöstä. Ja sitten erityisesti, niin kun me sitten jotkut ottaa suojaa poliitikoista ja jostain henkilöistä, joilla on valtaa tai jotain muuta, mutta kuitenkin tässä jatkuvasti me yritämme löytää sitä suojaa jostain muualta. Mutta oikeastaan, niin vaikka meidän ystävätkin, rakkaimmat henkilöt, jotka on siinä meidän lähellä koko ajan, niin jossain tapauksessa ne ei vaan pysty, vaikka ne haluaisikin antaa meille suojaa, mutta ne ei vaan pysty. Ja sen takia niin pitää luottaa enemmän Krishnaan. Joka tilanteessa pitää luottaa enemmän Krishnaan. Ja totta kai, siis me otetaan suojaa myös bhaktoista, koska Krishna toimii bhaktojen kautta ja bhaktat ovat yhteydessä Krishnaan, joten bhaktat ovat Krishnan instrumentteja ja sitä kautta myös Krishna suojelee meitä bhaktojen kautta. Mutta myös jossain tilanteissa, niin ihan varmasti teillä on ollut sellaisia tilanteita, mistä te olette olleet yksin tai kukaan ei voinut auttaa. Mutta sitten joku ihan ihmeellinen juttu oli tapahtunut ja sitten siinä tilanteessa niin mun silmät avautui ja sitten alkaa uskoa, että joo, että tähän oli oikeasti Krishna, että ei voi olla kukaan muu. Ja myös tämä tarkoittaa myös sitä, että kun Prithu Maharaj, niin hän huolehtii aina, että hänen kuningaskunnan asukkailla kaikki on ja tarpeeksi, että ei ole mitään puutetta mistään. Niin myös jos me otetaan suojaa Krishnasta, niin sitten Krishna myös antaa meille kaikki, mitä me tarvitaan. Ja niin on yksi semmoinen hieno esimerkki, että itse asiassa Herra Chaitanyan lilasta, että kerran Herra Chaitanya kysyi Srivas Panditalta, että millä rahalla sä oikein elät, että sä oot brahmini, mutta sä et käy töissä, sä joka päivä vaan niinku, chantaat Hare Krishna mantraa ja sä juhlit meidän kanssa, mutta mistä sä saat elantoa? Ja sitten Srivas Pandit oli, niin hän vaan vastasi, että no, että mä yleensä taputan näin. Ja sitten kun mä taputan ensimmäisen kerran, niin jos mä en saa, ja sitten mä taputan toisen kerran. Ja sitten ennen kuin mä taputan kolmatta kertaa, jos Herra ei
ei anna mulle sitä kaikkea, mitä mä tarvin, niin sitten mä vaan hukuttaudun Gangesiin. Ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Ja sitten Herra Chaitanya oli sillä, että älä tee niin, älä hukuttaudu, kyllä mä annan sulle kaiken, mitä sä tarvit. Niin, että siinä näkyy se myös niinku rakkaus, että ei Krishna huolehdi meistä vaan sen takia, että se on hänen velvollisuus. Totta kai hän on luonut meidät samalla tavalla kuin vanhemmat huolehtii meistä, niin kun se periaatteessa heidän velvollisuus ja me ollaan synnytty heille, mutta Herra huolehtii sen takia, että hän rakastaa meitä. Ja erityisesti faktojen kanssa siinä on se suhde Krishnan kanssa. Sitten se on ilo hänelle huolehtia meistä. Sitten se on ilo hänelle antaa meille sen, mitä meillä puuttuu. Ja sitten on Giitassakin semmoinen sää, että 9. luvussa Krishna sanoo, että mä säilytän sen, mitä niinku faktolla on, ja mä annan sen, mitä heiltä puuttuu. Joten myös tämä, että me saatiin tämän temppeli ja yritetään ylläpitää sitä ja se onnistuu edes jotenkuten, niin sitä voi nähdä pelkästään Herran armona, koska ei siis kukaan olisi voinut kuvitella, että näin käy. Meillä on tämä temppeli, että sitten meillä on paikka, missä kokoontua ja ylistää Krishnaa. Ja se on aika mielenkiintoista. Mä voin, ja sitten myös Herra, niin esimerkiksi Gornitai tästä, niin oikeastaan kaikki mitä me tehdään heille, niin he itse järjestää sen, mutta me vaan ollaan instrumentteja. Se on se vuorovaikutus. Ja ihan ihmeellistä nähdä, miten Krishna järjestää tällaisia tapahtumia, että jotenkin niinku, tulee sellainen tilanne, että joku tuo yhden, tai siis että tapahtuu jotenkin niin, että eri faktat, niin niille tulee mieleen joku asia, ja sitten yhtäkkiä ne huomaa, että se, mitä niille tulee mieleen, että mitä ne haluaa tehdä Krishnalle, että se on aika sopii siihen, että miten toinen ajatteli, niin kuin miten voi palvella Krishnaa. Ja sitten kun ne huomaa sen, niin ne voi sitten yhdessä tehdä Krishnalle jotain, palvella Krishnaa jollain tavalla. Joo, ja se on tosi mielenkiintoista siinä, että se suhde on niin tärkeä Krishnalle, että vaan sen vuoksi koska hän haluaa saada sitä vuorovaikutusta, niin hän sitten myös vähän potkii meitä, että me myös ponnistellaan siinä. Joo. Onko kysymyksiä tai kommentteja? Joo. Niin mulla tuli mieleen se, että kiitos luennosta, niin tuli vaan mieleen se, että kun me vaikka niin nyt ollaan esim. Täällä temppelissä, niin me niin voidaan helposti alkaa ajattelemaan sen, että okei, että joka päivä nämä samat faktat ja joka päivä nämä samanlaiset kirtanat ja sama palveluista joka päivä, niin me tavallaan unohdetaan se, miten hyvässä asemassa me ollaan ottamalla nämä kaikki asiat itsestäänselvyytenä. Että me ei ymmärretä, miten onnekkaita me ollaan. Niin miten sitten voidaan päästä siitä miten mieli huijaa meitä? No siis me voidaan katsoa sitä, että esimerkiksi tietysti kun te olette täällä, niin, ja sitten
enemmän, vähän enemmänkin. Te olette täällä koko ajan, mutta on esimerkiksi sellaisia bhaktoja, jotka ei käy täällä niin usein. Ja sitten, jos esimerkiksi joskus alkaa puhua niiden kanssa, että minkälainen tilanne heillä on, että esimerkiksi joku käy töissä ja mitä rankkaa se on, niin sitten meille selvenee, miten hyvässä tilanteessa me ollaan, kun me saadaan olla täällä joka päivä tekemässä palvelusta aamusta iltaan. Ja se on itse asiassa niin brahmacharyan velvollisuus inspiroida esimerkiksi rihastoja ja niitä, jotka ei pysty olemaan täällä ja palvelemaan suoraan gornitaita. Ja myös, niin kuin te teette, niin kun menee ulos levittämään Krishna-tietoisuutta ja levittämällä kirjoja ja samosoita, niin myös näkee, että miten ihmisiltä puuttuu se niin suoja, se, että niillä on se niin Krishnan erityisarmo, että ne ei saa sitä vuorovaikutusta niin suoraan kuin me saadaan. Niin sitten tuli vaan mieleen se, että esimerkiksi 2 vuotta sitten niin Gornita oli sillä pienessä vanhassa samilaishuoneessa, missä ei ollut happea varmaan edes 1/10 siitä, mitä normaaleissa tiloissa on. Sitten kun me oltiin siellä Brahmachari Ashraman ahtaudessa, niin se oli oikeasti ihan todella niinkö hankalaa. Niin nyt se oikeasti on Krishnan armoa, että hän on antanut tällaisen mahtavan mahdollisuuden palvella häntä. Se on ihan, niin siitä ei muuten 2 vuotta aikaa. Niin helposti saattaa kuitenkin jotenkin unohtaa sen. Niin, no jos Krishna näkee, että bhakta on unohtanut sen, hän kyllä yleensä antaa jonkun seuraavan asian, mikä on taas niin haaste. Ja sitten sitä kautta taas bhakta muistaa häntä. Et kyllä niin kuin, mä oon huomannut ainakin omasta elämässä, että aina kun tulee semmoinen tilanne, että nyt voi rentoutua, nyt on kaikki hyvin ja taas ottaa, niin kuin, että se on itsestään selvää, että mä teen tämän ja kaikki on hyvin. Sitten tapahtuukin jotain taas. Ja sitten näkeekin, että se oli Krishna erikoisarmo olla siinä tilanteessa, että nyt mä oon menettänyt sen. Ja niin. Ja sitten taas arvostaa sitä enemmän. Mutta se on sitten, Krishna vuorovaikuttaa sen kanssa, että mitä meidän sydämessä tapahtuu. Shishigandai ki jai. Onks muita kysymyksiä tai kommentteja? Joo. Miten ruokkii sitä puuttuvaa sadetta antamuksellisen palvelun? Mitä ruokkii? Miten sitä voi kulkea? No siis, ne on Nektarin kaltaisissa ohjeissa, niin siinä selitetään 6 rakkaudellisesta vuorovaikutuksesta bhaktojen välissä. Niin se on se, että antaa prasadaa tai ruokkii muita ja sitten vastaanottaa. Ja sitten antaa lahjoja ja vastaanottaa lahjoja ja sitten paljastaa niin kuin sydäntä bhaktoille ja myös niin kuin kuuntelee tai vastaanottaa sen, mitä muut sanoo. Niin voisin sanoa, että Krishna paljastuu sen kautta, kun me seurustellaan bhaktojen kanssa ja palvellaan niitä. Tietysti palvellaan Krishnaa, mutta palvelemalla bhaktoja ja seurustelemalla heidän kanssa me saadaan tuntea Krishnaa enemmän ja enemmän. Ja sitten se, niinku, sit meidän sydän, kun me ollaan bhaktojen kanssa, siinä on kaikkea erilaista. Se ei ole pelkästään sellaisia hyviä hetkiä. Siinä on myös sellaista, että me saadaan vähän
niinku vastareaktioita siihen, että mitä me tehdään joskus väärin, niin et se on semmoista elämää. Ja se on niinku, sitä kautta me saadaan tietää, minkälainen Krishna on. Ja myös me aletaan kiintyä Krishnaan ja bhaktoihin enemmän. Ja sitten se on se sade, mitä me saadaan. Me saadaan sitä iloa vuorovaikutuksesta Krishnan ja bhaktojen kanssa. Joo. Se on kyllä tosi ihmeellinen, miten Krishna pystyy tolleen vuorovaikuttamaan. Esimerkiksi toissapäivänä, meillä tällä viikolla tosiaan myydään noita piirakoita, niin toissapäivänä oli jotenkin, meni aamuaika mönkään. Mulla meni tosi paljon aikaa, kun mä täällä tein kaikkea ja sitten vielä se ekstra, niin jotkut baktat tuli sitten vielä siis antaa jotain lisäsevaa ja muuta ja sillä. Ja sitten kun mä tulin sinne keskustaan, niin sit mä vaan sanoin itselleni, että tänään kyllä ei mene yhtäkään piirakkaa kaupaksi. Sitten mä vaan kuulin siellä, että me emme tonnekaan halua mennä, toi tyypeä tyyppi ja me tonnekaan halua mennä, toikin oli tyypeä tyyppi. Mut sitten mä vaan aloitin jostain, piti vaan aloittaa jostain. Sitten se oli ihan tosi mukava henkilö. Et mieli voi silleen huijata tosi mielenkiintoisella tavalla, että okei, nyt kaikki on ihan synkkää, kaikki on mustaa ja mistä ei tule mitään. Mutta sitten kun menee johonkin ja joku toinen on vähän paremmalla tuulella siellä, niin sitten että hei, nyt mä taas elän täällä liikaa täällä mielessä. Ja sitten se meni vielä silleen tosi mielenkiintoiseksi, kun mä menin vähän lähelle, missä meidän vanha ashrama oli. Mä en tiedä, miksi mä menin sinne, mutta mä vaan käppäilin sinne. Ja sitten se oli semmoinen pariskunta, niin semmoinen nuori nainen ja mies. Niin mä sitten aloin puhua jokaiselle mataksille, mutta sitten se mies tuli siihen, että mä haluan kyllä ton piirakan, mutta mulla ei yhtään rahaa. Niin no sä voit maksaa mulle kortillakin. Niin sit se nimenomaan halusi, että mä tuun sen mukana sinne sen kotiin. Ja että se voisi maksaa mulle. Ja sit siinä matkalla kertoo, että mä oon tosi paha ihminen. Mä elätän itseni pelaamalla uhkapelejä. Ja hän sanoi, että mä oon laittanut mun kaikki omaisuuden likoon siihen. Ja mä oon laittanut jopa mun mielenterveyden likoon siihen. Ja sit me tultiin sinne sen ovelle, se oli siellä ylimmässä kerroksessa. Niin sit se että voi ei, että mä oon katkaissut sen mun pankkikortin, kun se oli kadonnut, niin mä laitoin sen poikki. Että mitä mä nyt oikein voin tehdä. Ja sillä oikeesti alkoi tulla kyyneleitä silmistä, kun se niin paljon halusi. Se sanoi mulle, että sä oot semmonen hyvä ihminen, että sä haluat auttaa muita. Että mä haluan tukea tätä juttua. Niin sit se avasi sen nettipankin sen puhelimessa ja sit se katsoi, mulla on vaan 54 € rahaa mun tilillä. Et mitä mä tein, niin mä kysyin, että no sä voit laittaa sen meidän tilille, jos sä haluat. Niin okei, paljon se piirakka maksaa. Mulle just siinä aamun kämyjen aikana yksi bakta oli antaa mulle semmosen englanninkielisen pikkukirjan. Että sä varmaan tarvitset tämän kirjan. Mä olin valmis antaa sille vaikka ihan ilmaiseksi. Mut sit se okei, että mä sanon 4 €. No, mä annan sulle 5. Ei mä annan 10. Ei mä annan sulle 50. Mä annan kaikki mun rahat. Ja sit hän laittoi siihen viestiksi vaan, että kiitos. Ja se oli tosi liikuttunut siitä meidän tapaamista. Ja me kohdattiin. Se oli, että se vaikka oli niin paljon sitä kävyä ja mä olin ihan tosi harmistunut ja ei me yhtäkään piirakkaa tänään. Ne oikeasti oli mukavia ihmisistä, kun vaan pääsi liikkeelle. Ja itsekin vähitellen piristyi. Ja sitten tuli tommonen tosi harvinainen Krishnan vuorovaikutus siitä. Niin se oikeasti antaumuksellinen palveleminen on maagista. Joo, niin Krishnan vuorovaikuttelu sen kanssa, että kuitenkin vaikka mieli on jotenkin se taistelee vastaan, niin jos me vaan tehdään se, koska Krishna ilahtuu siitä, koska me tiedetään se, niin sit tapahtuu jotain ihan ihmeellistä. Joo, mulla on aika useita, no en mä tiedä useita, tai ei usein, mutta tapahtuu tällaista mielihuijaa koko ajan. Niin, sellaista. Ja sit siinä on kans
me ollaan onnekkaita, kun me voidaan harjoittaa tätä antaumuksellista palvelemista. Koska tiedätkö, jos me vaikka harjoittaisiin jotain buddhalaista meditaatiota tai jotain sellaista, niin sit se olisi vaan niin kuin sä koko ajan vaan eläisit siellä sun mielessä. Et miksi mulla on taas toi ajatus tuolla mielessä ja sä yrittäisit vaan niin kuin mielen avulla niin jotenkin päästä eroon sitä mielessä olevasta ongelmasta. Mut okei, antaumuksellinen palveleminen, siivot tää lattia, siivot toi auto, levitä muutama piirakka, tee jotain. Niin kun sä teet jotain, niin sitä niin pääsee pois sieltä korvien välistä. Niin se on oikeasti todella virkistävää. Joo, niin. Bhaktividyapurna Maharaj piti luennon sunnuntaina siellä Majapurissa. Niin hän sanoi, että mieleen voi tulla mikä tahansa niin kuin ongelma. Mieli on tosi jumittunut johonkin. Mutta sitten se, että mitä sitten me tehdään siinä tilanteessa, niin se ratkaisee tosi paljon. Et se voi ajatella vaikka mitä hullua, ja se tulee ajattelemaan, se on materiaalista. Mieli ei ole koskaan henkistä, mutta me ollaan sielu, me pystytään siihen, että me niin kuin astutaan sen yli. Et me ei olla, vaikka tuntuu siltä, että joskus, että mä en pysty, mutta me ei olla sen orjia, että me pystytään. Se on aika mielenkiintoista. Pitää vaan tehdä se askel. Joo? Mä haluan vielä vähän lisää vähän kommentoida, miten Krishna vuorovaikuttaa, niin yritän näin jotenkin antamuksesta palvelusta, mutta sitten niin viime viikolla niin aamulla me kerran tässä Shimokavetun luonnon yhteydessä on yksi toive, että mä haluan nettona. Sitten iloinen ilmestää. Ja sitten lauantaina me keskustelin autolesonkin kanssa ja sanoin, niin, että kaikki on tosi hyvin minun unelmani, että mä haluan niinku comfort. Että mulla ei ole niitä lapsen comfort, että mä haluaisin tällaista normikopeita. Mä luulen, että okei, se tapahtuu joskus vuoden päästä, koska joskus silloin, että on Intiassa, niin se on siis makea. Ja sitten siis sunnuntaina seuraavalla päivällä mä aamulla niin varoin ensimmäistä kertaa mä sanoin, mä en tee tätä palvelusta. Ja se tuntui pahalta. Ja sitten illalla niin tuli Vitana Prabhu ja sanoi, hei, mulla on yksi lahja. Ja sitten hän antoi mulle kaksi kamsa. Mistä oikein kokeista. Sitten mä olin Krishna, että sä tiedät, mitä mä kannustan ja kouluttaa. Pitää olla varovainen, mitä toivoo. Niin. Minusta on välikästä, että mäkin usein huomannut, että aina silloin kun tavallaan epäonnistuu sen Krishnan palvelemisessa, niin sitten Krishna vielä niin antaa sulle jotain, ja just jotain sellaista, mitä sä oot tosi paljon halunnut, mutta sä en niin ikinä edes ajattele, että sä saat. Niin silloin just sillä hetkellä, kun sä et ole onnistunut siinä palveluksessa, niin sit sä saatkin sen. Ja siitä tulee tosi semmoinen nöyrä ja kiitollinen olo. Mä olin meditoinut mun sairaalassa pitkän aikaa. Mä olin niin kyllästynyt niihin. Sitten mä olin yhteydessä Mamatamaan, niin hänellä on kauppa. Ja mun piti tässä, sit mun piti mennä apteekkiin kanssa ostamaan semmoista erittäin vahvaa glukosamiinia. Mä ajattelin, että mistä mun pitäisi ostaa sarja, mun pitäisi ostaa glukosamiinia, ostaa sitä ja tätä. Mut sitten eilen niin vairaudelaksi tuli tänne. Eli Alisa mä toin sinne sarjasiin. Mä olin jippii, yläkertaa jippii. Sitten mä kävin siellä ja mulla on ainakin nyt sitten 10 eri. Joo, se on se tärkeä asia, että jos me tarvitaan niitä asioita sen takia, että me halutaan palvella Krishnaa niiden avulla, niin sitten Krishnakin jotenkin järjestää ne meille. Mutta sitten jos se on semmoinen itsekäs toive, ei se välttämättä toteudu, vaikka kuinka paljon me pyytäisimme Krishnalta, että Krishna mä haluan tämän. Mutta jotkut toiveet ne toteutuu, vaikka me ei pyydetäkään, koska Krishna näkee sen, että me voidaan edistyä sillä tavalla, jos se joku asia, esine, mikä tahansa, niin auttaa meitä. Joo. Onko jotain muuta?
Kiitos. Huomioon. Joo, kiitos teille kärsivällisyydestä. Grantaraj Srimad Bhagavatam ki jai.